Havaintometsä Jyväskylässä. Havaintometsäkohteella on tehty taimikon varhaishoito kesäkuussa 2017 metsurityönä. Kuusikko on istutettu 6 vuotta sitten kääntymätästettyyn maahan. Taimikon varhaishoito tehdään, kun kasvatettavat kuusen taimet ovat noin metrin mittaisia, männyn taimikossa jo aiemmin. Varjostava lehtipuuvesakko poistetaan kokonaan havupuiden ympäriltä ja liian tiheässä kasvavat havupuuryppäät harvennetaan. Myös lehtipuita voidaan jättää aukkopaikkoihin yli 2 metrin etäisyydelle kasvatuskelpoisista havupuista. Jätettävien lehtipuiden tulee olla saman mittaisia tai lyhyempiä kuin kasvatettavien havupuiden. Taimikon varhaishoidon tavoitteena on, että havupuiden kasvu ei pääse taantumaan lehtipuuvesakon varjostuksessa tai puuston liiallisen tiheyden vuoksi. Työn toteutuksen aikana metsäpalveluyrittäjä mittaa oman työnsä jälkeä. Omavalvontamittaukset perustuvat säännöllisiin mittauksiin taimikonhoidon yhteydessä. Taimikon varhaishoito kannattaa useimmissa havupuutaimikoissa ja sen toteuttamiseen voi saada valtion Kemera-tukea. Jos taimikon annetaan kasvaa hoitamattomana, puut järäytyvät hitaammin. Koko puuston kiertoaika pitenee sekä kantorahatulojen saanti viivästyy, ja ne ovat merkittävästi pienemmät kuin hoidetulla metsällä. Taimikon varhaishoito on tuottava sijoitus metsänomistajalle,